halusin. Tule kanssani, tyttö, ohoi. Monilla aikuisilla lukuharrastus on hiipunut tai on vaikeuksia lukemisessa. Ja kun Seinäjoen kaupungille valmisteltiin kulttuurihyvinvointisuunnitelmaa, niin siellä nousi tämmöinen ajatus, että olisi lainattavia tablettilaitteita, iäkkäät voisivat opetella digitaitoja ja me voisimme välittää meidän sähköisiä aineistoja suoraan sinne koteihin näiden laitteiden avulla. Meillä oli ensin sellainen 6 hengen pilottiryhmä ja pyydettiin mukaan kirjastoalan opiskelijoita. Me ensin perehdytimme nämä kirjastoalan opiskelijat kohtaamaan ikäihmistä ja antamaan sitten opastusta heille. Ja tietysti selvitimme, että mitä me olemme laittaneet sisältöä noihin Hublet-laitteisiin. Ja sitten he menivät näiden ikäihmisten kotiin pari kertaa ja siellä opastivat heitä rauhassa. Palaute, mikä sieltä on tullut, niin on ollut hyvin positiivista. Sieltä on sanottu, että tämä tuo iloa, se luo tasa-arvoa ja sitten semmoista osallisuuden tunnetta, että on niin kuin mukana yhteiskunnassa. Ja sitten sekin oli kiva, että he niin kuin pitivät niistä kohtaamisista tosi paljon. Eli ikäihmisten ja nuorten kohtaaminen oli, niin kuin, se oli hyvä juttu. Se etu on tässä Hubletissa, että sä näet kaikki sieltä heti, niin sun tulee sieltä kokeiltua. No kuule, menin kyllä kaikki osiot läpi. Joo. Ja moneen kertaan jotkut. Joo. Ja helppo sieltä oli niitä selata ja löytää. Ja yksi ystävistäni kävi täällä ihan uteliaisuudesta silloin, kun tämä oli mulla tämä Hubletti. Ja hänen kanssaan käytiin läpi ja hän kyllä ihan ihasteli ja sanoi, että näitä pitäisi saada kirjastosta lainata. Kyllä varmasti se laitelainaus on hyvä asia, että sitä kautta tosiaan on kaikilla mahdollisuus sitä käyttää. Niin se on ihan hieno juttu. Kyllä se oli mulle ainakin aika antoisa, vaikka aluksi oli vähän jännittävää mennä vieraan ihmisen kotiin silleen ihan. Mutta kyllä siinä sitten, kun oli ottanut etukäteen vähän haltuun sitä laitetta itse. Ja sitten niin kuin siinä itse tilanteessa sitten kyllä se jännityskin alkoi silleen rauhata ja se oli sitten lopulta hyvin luonnollista ja rauhallista, että oli se ihan mukava kokemus sille. Joo. Onko Annerilla sama? Hyvin samat fiilikset, että tosi semmoinen positiivinen kokemus oli ja joo, oppi paljon ja sitten tunsi, että saa tehdä jotain hyödyllistä ja tärkeää.